Mä ajattelin tehdä tällaisen pienen esittelyn mun työtiloista. Mä tein tämmöisen Snapchat-videon, missä mä esittelin mun projekteja ja mä ajattelin, että mä en ole itse asiassa ikinä varmaan tullut esitelleeksi, että millaisissa tiloissa mä teen töitä. Mulla on siis yksi tämmöinen iso huone, missä on sohva, keskellä on työpöytä ja huomatkaa, en ole juurikaan teitä varten siis siivonut täällä. Ja sitten tuolla takana näkyy vielä rummut, joita soitetaan, kun on bändiharkat, joita en siis itse pidä, mutta jotka toimitaan samassa tilassa. Siellä näkyy tuollainen vanha lipasto, missä mulla on nyt tällä hetkellä joulujuttuja esillä. Ne on ollut siinä valokuvattavana ja jäänyt sitten siihen. Täällä on sitten mun varsinainen työhuone. Mä tykkään seistä töitä tehdessäni, joten mä oon tämmönen sähkökäyttöinen pöytä. Kiinnostavaaks tää homma menee, kun me päästään tähän. Tässä on tämmöset isot kaapit. Koko seinän kokoiset kaapit osittain peilillä. Ja täällä paljastuu sitten mun romuvarasto. Eli mulla on lattiasta kattoon kaikenlaista askarteltavaraa. Löytyy mixed media maalit, papereita, leikkureita, leimasimia. Ihan joka lähtöön kaikkea. Kaapit on täynnä kaikenlaista romua. Mua rupesi ärsyttää tää romun määrä just tänään, koska mä oon etsinyt. Mä oon luullut, että vaikka tää on niinku kaoottisen näköistä, niin että mulla oli suunnilleen kaikki jotenkin selvillä vesillä, että mitä missäkin on. Mutta mä oon tänään jo 2 kertaa etsinyt turhan takia löytämättä asioita, mitä mä oon halunnut. Eli väärässä olin. Sitten mulla on täällä tällainen ihastuttava vanha 50-luvun kaappi, missä on päälläkin jotain töitä. Ja täällä sitten sijaitsee leimasimia, tai siis näitä leimasimusteita, mistejä. Ja on täällä itse asiassa leimasimiakin noissa laatikoissa. Ja ahaa, täältä löytyy mun mini-albumikokoelma. On nappeja, lisää leimasimia, alkoholimusteita, lisää nappeja, lisää purnukoita. Eli täällä on siis kaikkea tällaista käden ulottuvilla, mitä saattaa tarvita. Sen lisäksi näppärästi lattialla on pahvilaatikko, mistä löytyy musteita. Eikö näitä akryylimaaleja. Sitten löytyy erilaisia kasoja ja laatikoita. Tuuletin, jota en ole kyllä tarvinnut, mutta joka on ajautunut tänne. Ja työpöytä. Työpöydät löytyy tällä hetkellä hyvinkin mulla in olevat akryyliinkit. Erittäin, erittäin kiva tuote. Löytyy kimallusta, hilettä joulujuttuihin. Ja silhuette kameo. Sähköinen leikkuri, jonka hiton sitä leikkausalustaa mä en löydä, joka on siis kadonnut. En tajua, mihin semmoinen iso lätyskä voi kadota, mutta ilmeisesti jonnekin tänne. Tiedätte kai, kun on internetissä on niitä ihastuttavia kuvia, missä on tosi kivasti laitettu tähän Ikean hyllykköön tavaroita. Ei ole ihastuttava, ei. Joo, eli tällaiset. Sittenhän täällä sivusta löytyy vielä, kun avataan tää ovi. Joo, sieltä löytyy pakkaus, lahjapakkaustarvikkeita, serigrafia, noita seuloja, kaikenlaista. Oikeasti sanokaa mikä tahansa käsityömenetelmä, niin voi vetästä kurssin 30 hengelle kamaan sen verran. Jatketaan sitten matkaa, eli mennään takaisin tänne meidän työtilaan, missä siis näkyy työpöytä juuri sellaisena, kun se tällä hetkellä on, jouluaskartelut käynnissä. Ja siellä oli tää lipasto, mistä löytyy joulukalenteri ja vähän myös syksyisempää askartelua. Ja täällä meillä on keittiö.
josta siis puuttuu kaikki keittiön kodin koneet, mutta löytyy vesipiste, kahvivälineet ja vedenkeitin. Ja siellä vähän myöskin valokuvia seinällä ja ensiapulaukku. Ja tästä vielä toisesta suunnasta näkyy tämä askartelutila. Näin. Tämmöinen askartelutila mulla. Moi.